ilo ja kunnia toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi eduskunnan Israel-ystävyysryhmän puolesta. Suomi-Israel-yhdistysten liiton ja ystävyysryhmän järjestämään juhlaseminaariin, jossa saamme yhtä aikaa kunnioittaa sekä K.A. Fagerholmin elämäntyötä Israelin valtion puolustajana että Israelin itsenäisyyden 70-vuotisjuhlavuotta. Israel-ystävyysryhmä on yksi eduskunnan vanhimpia maakohtaisia ystävyysryhmiä. Ryhmä on tällä kaudella kuulunut 19 kansanedustajaa 5 eri puolueesta. Se on aika hyvä otos, 20% eduskunnasta on tässä ryhmässä mukana. Tänään meitä on vain kourallinen johtuen päällekkäisyyksistä, mutta esimerkiksi ryhmämme jäsenet Eero Heinäluoma ja Tytti Tuppurainen lähettivät terveisiä. Täällä on myöskin edustaja Lasse Hautala paikalla. Ja edustaja voi saapua myöskin tämän seminaarin aikana tänne, koska tämä joulun alusaika on kiireisintä aikaa eduskunnassa. Tietenkin pitää myöskin huomata, että täällä on ex-kansanedustaja Lauri Oinonen Keuruulta saapunut paikalle. Tervetuloa Lauri tähän tilaisuuteen. On tärkeää, että Israelilla on tukijoita ja ystäviä, jotka huolehtivat yhteydenpidosta ja puolustavat Israelin valtion olemassaolon oikeutusta nykyajassa. Ystävyysryhmällä on tärkeä tehtävä hyvien parlamentaaristen suhteiden edistämisessä Suomen ja Israelin välillä. Nämä suhteet kantavat hedelmää pitkälle tulevaisuuteen. Tänään on hieno ja historiallinen päivä, sillä saamme olla mukana todistamassa, kun K.A. Fagerholmin palkinto luovutetaan ensimmäistä kertaa. Haluan toivottaa teille Israelin ystävyysryhmän puolesta antoisaa juhlaseminaaria ja oikein hyvää Israelin itsenäisyyden 70-vuotisjuhlavuotta. Kiitoksia Harri Wallin näistä tervetulosanoista ja tervetuloa myös minun puolestani. Minä olen Risto Huvila ja Suomi-Israel-yhdistysten liiton puheenjohtaja. Olette sydämellisesti tervetulleet tähän historialliseen hetkeen kunnioittamaan K.A. Fagerholmin perintöä. Ja muutamalla sanalla valotan tätä palkintoa, että miksi me Suomi-Israel-yhdistysten liittona olemme tällaisen palkinnon perustaneet ja miksi olemme sitä tänään jakamassa. Suomi-Israel-yhdistysten liiton hallitus teki alkuvuodesta päätöksen kunnioittaa perustajansa ja ensimmäisen puheenjohtajansa K.A. Fagerholmin elämäntyötä perustamalla tämän palkinnon, joka tänään tullaan antamaan yhteiskunnallisesti vaikutusvaltaiselle henkilölle, joka on toiminnassaan osoittanut erityistä Israel-ystävyyttä ja vaikuttanut myönteisesti Suomen ja Israelin välisiin suhteisiin. Ja halusimme tämän palkinnon nimenomaan antaa tänä vuonna, koska samalla kunnioitamme ystävyyskohdemaamme Israelin 70-vuotisen itsenäisyyden historiaa. K.A. Fagerholm oli siis meidän liittoamme edeltäneen Suomi-Israel-yhdistyksen perustaja ja puheenjohtaja 22 vuoden ajan vuodesta 1954 vuoteen 1976. Mutta oikeastaan se on vain yksi osa hänen Israeliin ja juutalaisiin liittyvästä elämäntyöstään. Ja kun itse tulin valituksi viime maaliskuussa tähän liiton puheenjohtajaksi, halusin totta kai tutustua edeltäjiini ja olla, jotenkin koin suurta nöyryyttä olla siinä ketjussa, joka K.A. Fagerholmin hänestä alkoi tuolloin 1954. Ja olen lukenut paljon häneen liittyviä kirjoituksia ja kirjallisuuttaan ja oikeastaan haluaisin lukea tähän lyhyen pätkän Pia Montosen kirjoittamasta kirjasta Valtakunnan
Valtakunnan miniä Britta Kekkonen. K.A. Fagerholmille juutalaiskysymys oli tärkeä koko hänen elämänsä ajan. Muistelmissaan hän kuvaili Hitleriä yhdeksi maailmanhistorian suurimmista lurjuksista. Vuonna 1936 Fagerholm oli päätoimittajana tuomittu Helsingin raastuvan oikeudessa sakkoihin Hitlerin ja Wiebert von Blücherin loukkaamisesta erään Arbeiterbladetissa julkaistun Elmer Diktoniuksen pakinan vuoksi. 1940-luvun alkupuolella Fagerholm toimi sosiaaliministerinä. Muistelmissaan hän kertoo. Kiusallisimpiin kysymyksiin kuului juutalaisten pakolaisten ongelma. Me saimme Hitlerin valtaantulon jälkeen joukon näitä pakolaisia Saksasta ja Itävallasta. Täällä he selviytyivät melkoisen hyvin, mutta Suomen ja Saksan lähestyttyä toisiaan heidän keskuudessaan syntyi ymmärrettävää hermostuneisuutta. Pakolaiset halusivat päästä Ruotsiin ja tein voitavani järjestääkseni matkan monille heistä. Muistan kiitollisena maaherra Heleniuksen, joka ei varmasti ollut enempää sosiaalidemokraattien kuin juutalaistenkaan ystävä, hänen avuliaisuuttaan. Hänen ansiostaan monet pääsivät Ruotsiin. Mutta todella musta sisäministeri Horelli oli aivan toista maata. Syksyllä 1942 kävi ilmi, että hän oli luvannut luovuttaa joukon juutalaispakolaisia saksalaisille, ja me sosiaalidemokraatit nostimme hallituksessa hirmuisen äläkän. Mutta Horelli voitti hallituksen istunnossa. Minä menin virkahuoneeseeni, kirjoitin eroanomukseni ja lähetin sen pääministerille samana päivänä 3. marraskuuta 1942. Ryti kutsui Fagerholmin luokseen. Hän ei halunnut hyväksyä tämän eroa eikä sosiaalidemokraattien lähtöä hallituksesta, joten hän aneli Fagerholmia jatkamaan ja lupasi, ettei tällä ole syytä huoleen juutalaispakolaisten takia. Valitettavasti tulin nenästä vedetyksi, enkä luultavasti ollut ainoa. Myöhemmin sain näet kuulla, että Horelli oli luovuttanut joitakin pakolaisia saksalaisille. Ja vielä myöhemmin kerrottiin, että natsit olivat teloittaneet ainakin joitakin heistä. Fagerholm kirjoitti kirjeen sekä Ruotsin ulkoministerille että pääministerille ja onnistui saamaan loput 108 juutalaista Suomesta Ruotsiin. Saksan Helsingin suurlähettiläs von Blücher raportoi jatkuvasti Berliiniin Fagerholmin toimista ja hänen mielipiteistään saksalaisista sotilaista Norjassa ja Tanskassa. Lopulta suurlähettiläs vaati ministeri Fagerholmin eroa uhaten Saksan Suomelle toimittaman elintärkeän ruoka-avun katkaisemisella. Fagerholm vapautettiin sosiaaliministerin tehtävistä vuonna 1943. Vuonna 1954 Fagerholm oli ollut perustamassa Suomi-Israel-yhdistys ry:tä ja hän toimi pitkään sen ensimmäisenä puheenjohtajana. Suomi oli myös ensimmäisiä maita, jotka tunnustivat Israelin vuonna 1949, mistä kiitoksena Suomen juutalaiset seurakunnat istuttivat Israelin metsän Jaar Finlandian. Fagerholm vieraili eduskunnan puhemiehenä Israelissa vuonna 1955. Brittakin tapasi Israelissa monia ihmisiä, jotka muistivat hänen isänsä. K.A. Fagerholmin maineen avulla oli helppo luoda suhteita. Sitten tässä kerrotaan aivan lyhyesti Kekkosen pariskunnan matkasta Tel Aviviin, jossa Tean isä Taneli Kekkonen oli Suomen suurlähettilä. Perille päästiin huhtikuusta, mutta jo kuukauden kuluttua matkustettiin Suomeen Britan isän hautajaisiin. Juudit oli kuollut alkutalvella 1984, ja K.A. oli ottanut vaimon kuoleman raskaasti. Juuditin jouduttua sairaalaan myös K.A.n vointi huononi nopeasti, olihan Juudit ollut hänelle kaikki kaikessa. K.A.n muisti alkoi pettää ja hänen kuntonsa heikkeni. Hän oli keväällä soittanut Britalle ja sanonut tulevansa käymään. Brita vastasi, että nyt täällä on liian kuuma, tule vasta syksyllä, mihin K.A. oli todennut, että syksyllä hän on jo kuollut. Pari päivää ennen kuolemaansa K.A. oli itse kävellyt sairaalaan ja ilmoittautunut tulleensa sinne kuolemaan.
Hän kuoli vain 4 kuukautta vaimonsa jälkeen 22. toukokuuta 1984. Vielä kuolin vuoteellaan Fagerholm kantoi huolta hänelle tärkeistä asioista, juutalaisuudesta ja Israelista. Viimeisinä tunteinaan hän saneli paikalla olleelle kenraalimajuri EVP Ragnar Grönvallille viestin Israelin suurlähettiläälle, jossa hän pahoitteli, ettei kyennyt osallistumaan maan itsenäisyyspäivän vastaanotolle. Hyvin koskettava kuvaus K.A. Fagerholmista. Tänä päivänä, kun me näemme antisemitismin ja antisionismin nousevan meidän Fagerholmin perintöä kunnioittavien on syytä nousta barrikaadeille medioissa, keskusteluissa. Ja tätä samaa haastetta rohkenen esittää sekä kaikille Fagerholmin puoluetovereille että muille poliitikoille halki Suomen maan. Sillä meidän on kannettava vastuumme. Meillä on erinomainen esimerkki siitä, mitä K.A. Fagerholm meille jätti. Ja Suomi-Israel-yhdistysten liiton puolesta haluan ilmoittaa, että me olemme Fagerholmin lipun kantajia. Me tulemme pitämään ääntä niistä arvoista ja asioista, jotka hänelle oli tärkeitä. Ja haastan teitä kaikkia siihen mukaan. Ja seuraavaksi saamme kuulla Israelin valtion tervehdyksen, suurlähettiläs Dov Segev Steinberg. Saanko pyytää teitä tänne eteen, ja häntä tulkkaa Mirkka Jantunen. Distinguished members of parliament. Arvoisat eduskunnan jäsenet. Distinguished guests. Arvoisat vieraat. Representative of the Fagerholm family. Fagerholmin perheen edustaja. Distinguished chairperson of the parliamentary association group, parliament member Ostman. Arvoisa eduskunnan ystävyysryhmän puheenjohtaja Peter Ostman. Dear friends. Hyvät ystävät. Shalom and good evening. Shalom ja hyvää iltaa. I'm standing here this evening or this afternoon. It looks like in the middle of the night outside. Olen tässä edessäni tänä iltana tai iltapäivänä, vaikka ulkona näyttääkin kyllä jo illalta. And it's really a great honor for me to take part in this event. Minulle on suuri ilo ja kunnia olla mukana tässä tapahtumassa. Because it's the first time that such an award is being given. Koska on ensimmäinen kerta, kun tällainen palkinto jaetaan. An award which is named after a great friend of Israel. Palkinto, joka on nimetty suuren Israelin ystävän mukaan. To another great friend of Israel. Toiselle suurelle Israelin ystävälle. And when we speak about friendship, kun puhumme ystävyydestä, I can mention here in this parliament. Voin täällä eduskunnassa mainita. A phrase which was said by a rabbi. Rabbin sanoman fraasin. Rabbi Akiva. Rabbi Akivan. Who lived at the Talmudic time. Joka eli silloin Talmudin aikaan. In the year 135. Vuonna 1035. And he said, "Ve'avta le'reacha kamocha," which means you should love your friends as do you love yourself. Hän sanoi, että sinun tulisi rakastaa ystäviäsi niin kuin rakastat itseäsi. And I say it because we are here this afternoon among many friends. Sanon nämä sanat, koska olemme tänään täällä ystävien kesken. When we speak about friendship, kun puhumme ystävyydestä, some of you know my personal family story. Jotkut teistä tunnette henkilökohtaisen perhehistoriani. Because a friendship, koska ystävyys of non-Jews,
ei juutalaisten ystävyys to Jews juutalaisia kohtaan is one of the reasons that I'm here standing in front of you this afternoon. On yksi syystä, jonka vuoksi seison tänä iltapäivänä tässä edessänne. Because during the Second World War, during the Holocaust, toisen maailmansodan ja holokaustin aikana, my father and four of his siblings, isäni ja neljä hänen sisarustaan, were saved, pelastuivat, because friendship, ystävyyden vuoksi, to the Jewish people. Juutalaisia kohtaan. When Israel at that time didn't exist as a sovereign independent state. Siihen aikaan Israel ei ollut vielä olemassa oleva valtio. Since Israel was established in 48 and this year we celebrated 70 years of independence. Kun Israelista tuli valtio vuonna 1948, tänä vuonna saamme juhlia 70. juhlavuotta. We are in a constant struggle. Me olemme jatkuvissa kamppailuissa vaikeuksissa. To keep our sovereign state and to keep our independence and to keep our national identity. Voidaksemme pitää itsenäisyytemme ja kansallisen identiteettimme. In a very difficult geopolitical area. Hyvin vaikeassa tilanteessa siellä geopoliittisesti. And when I speak about survival in difficult geopolitical areas. Ja kun puhun tällaisesta henkiin jäämisestä siellä geopoliittisella alueella. When I speak about it in Finland. Kun puhun siitä Suomessa. I think that it's people understand it much better than in other areas around the world. Uskon, että suomalaiset ymmärtävät sen paremmin kuin missään muualla maailmassa. And when you struggle for your survival, you need friends. Kun taistelet olemassaolosi puolesta, tarvitset ystäviä. It's very difficult, especially when you are such a small nation and such a small country. Se on hyvin vaikea erityisesti silloin kun olet hyvin pieni kansa ja valtio. So that friendship is not taken for granted in Israel. Joten tätä ystävyyttä ei pidetä Israelissa itsestäänselvyytenä. It's being very much appreciated. Sitä arvostetaan erittäin paljon. And especially when it comes from Finland. Erityisesti kun se tulee Suomesta. A country that is so similar to us. Maa, joka on hyvin samankaltainen meidän valtiomme kanssa. And I always say it's not just the colors of the flags, it's much more. Sanon, että kyse ei ole vain siitä, että lipussamme on samat värit. As a child I remember all the volunteers who came from this country, the Mitna Dvim. Lapsena muistan kaikki ne vapaaehtoiset, jotka tulivat tästä maasta. And many of you heard the story of Ella Kari, the girl from Lapland. Monet teistä olette kuulleet Ella Karin, Lapin tytön tarinan. A children's story followed with photographic photos in the books of Ella Kari. Lasten tarinoita kuvitettuna Ella Karin taholta. Told us kids back there in Tel Aviv what Finland is all about and what Lapland is all about. Kertoivat meille minkälaista Lapissa on ja Israelissa on. I know that in the last 2 years, a little bit more, since I came to this country for the first time in my life. Tulin Suomeen noin 2 vuotta sitten. I'm not alone. Ja tiedän, että en ole yksin. I'm surrounded by people who really care for my country. Minua ympäröi ihmiset, jotka todella arvostavat maatani. And really care for my people. Ja arvostavat myös minun kansaani. And there were several events in the last 2 years that one telephone call when I needed a certain help, one telephone call. Viimeisen 2 vuoden aikana on ollut paljon erilaisia tilaisuuksia. Tulee vain puhelinsoitto. Our friends stood right there to help us. Jos tarvitsin apua, niin välittömästi ystävämme tulivat tueksemme. Since I'm here, I try to travel around this wonderful country. Kun olen täällä Suomessa, niin yritän matkustaa eri puolille. Which is so diversified. Tässä kauniissa maassa, joka on niin monipuolinen. And the north is so different than the south, and the west is so different than the east. Pohjoinen on hyvin erilainen kuin etelä, ja länsi erilaisempi kuin itä. And everywhere I find friends. Joka puolella minä löydän ystäviä. We are on the eve of 2 important events. Olemme 2 tärkeän tapahtuman kynnyksellä. One is your Independence Day. Yksi on teidän itsenäisyyspäivänne. On the 6th of December. Joulukuun 6. päivä. And few days before the Feast of Hanukkah. Ja muutama päivä sitä ennen Hanukkaan juhla. A Jewish festival, the holiday that symbolizes the triumph of good against evil. Juutalainen juhla, joka juhlii hyvän voittoa pahasta. Of light over darkness.
kuinka valo voittaa pimeyden. And these two events are very important. Nämä kaksi tapahtumaa ovat hyvin tärkeitä. I can stand here and speak a lot. Voisin seistä tässä ja kertoa paljon. But if I go back to the Bible. Mutta jos menemme takaisin Raamattuun. When the Israelites got the two tablets. Kun israelilaiset saivat lain kirjat. They told Moses. He sanoivat Moosekselle. Na'aseh v'nishma. First of all we'll do and then we'll hear. Ensiksikin me tehdään ja sitten me kuunnellaan. So we believe in doing and not talking. Me siis uskomme tekemiseen emmekä puhumiseen. And therefore I would like to take the opportunity to thank all of you. Joten haluaisin nyt kiittää teitä kaikkia. And to thank the representative of the Fagerholm family. Ja kiittää myös Fagerholm perheen edustajaa. And wish my dear friend Peter Osman, who is the first one to get the award. Ja toivottaa ystävälleni Peter Osmanille. Good luck. Paljon onnea. And lots of love on behalf of the embassy and the state of Israel. Ja paljon rakkautta Israelin suurlähetystön ja valtion puolesta. Thank you very much. Kiitos paljon. Kiitoksia suurlähettiläs ja nyt sitten mennään perhepiiriin. Ja ennen kuin päästän tässä Tea Kekkosen vapaasti irti, niin välitän myös terveiset. Nyt täytyy muistaa nimet, kun en huomannut kirjoittaa. Siis Fagerholmin Katariinalta ja Jannikalta, jotka ovat sieltä siis toisesta sukuhaarasta. Eli no siis mun enon tyttäret. Joo. Ja sitten ehkä sinä tuot sitten Timolta erityiset terveiset tästä veljeltäsi, niin jätän tämän. Joka asetti mut tähän liemeen. Niin. Häntä ei voi syyttää tästä. Mutta kiitos kun tulit ja ole hyvä. No niin, hyvää iltapäivää. Mut pyydettiin puhumaan Fagerholmista ja Israelista. Ja kun Mufa kuoli, mä olin 20 ja asunut paljon ulkomailla, eli mä en oikeastaan mitään muuta muista kuin sen, kun Mufa soitti äidille ja sanoi, että hän haluaa Israelin viimeisen kerran, ja äiti sanoi, että tuut sitten syksyllä, kun on vähän viileämpää. Ja Mufa sanoi, että en mä voi tulla syksyllä, kun mä kuolen toukokuussa, ja niin hän teki. Ja mutta Israel on jotenkin meidän perheen kohtaloa, vähän niin kuin Italia on meidän perheen kohtaloa. Että kun mä olin 14, niin mä jostain hain Potokin kirjan, ja toisen, ja kolmannen, ja luin ne kaikki, ja innostuin. Ja sitten sattumalta Singer sai Nobel-palkinnon vuonna 1978 seuraavana vuonna, ja mä innostuin niistä, ja äiti osti niitä mulle Roomassa. Roomassa ei ollut kuin yksi kirjakauppa, joka myi englantilaisia kirjoja silloin. Hän haki niitä mulle sitä mukaan, kun niitä ilmestyi. Ja sitten mun vanhemmat sai postin Varsovaan, Puolaan. Ja musta se tuntui niin kuin, että jee, päästään katsomaan kaikkia niitä Singerin paikkoja, mistä hän on kirjoittanut. Ja kun ne oli 4 vuotta, he olivat asuneet siellä, niin sitten tulikin, että nyt mennään Tel Aviviin. Ja äidille ja isälle se oli hetken shokki. Mä muistan, kun isi lounalla sanoi, että nyt muutetaan Tel Aviviin. Mä olin jo silloin Suomessa opiskelemassa, mutta olin paljon vanhempieni kanssa. Ja vähän oli semmoista, että apua, että mihin nyt, miten tämä nyt meni näin. Mutta se kesti just sen tasan yhden iltapäivän, koska seuraavana aamuna äiti tuli innokkaasti mun huoneeseen ja laittoi levyn soimaan, että kuuntele tätä juutalaista musiikkia, että kuuntele tätä. Hän oli jo niin kuin ihan, ja ennen kuin isä ja äiti edes muutti sinne, niin mun isällä oli monta metriä kirjallisuutta, politiikkaa, siis Israelin politiikkaa ja muuta. Et tavallaan kohtalona oli jotain kautta, Mufan kautta, se kuitenkin jotenkin niin kuin yhdistyi meidän perheessä. Se, ikävä kyllä se jäi hyvin lyhyeksi se Israel-aika, koska siellä viihdyttiin kaikki. Se tuntui kodilta heti, kun sinne mentiin ensimmäistä kertaa. Mä en ehtinyt olla kuin 2 kertaa siellä. Mutta se oli koti. Ja Mufahan ei silloin enää ollut, mutta sitten jälkeenpäin, kun on sitä kasvanut ja sitten on tutkinut, se on kauhean kätevää, kun on 2 tämmöistä kuuluisaa isoisää, niin voi aina mennä googlaamaan, että mitä ne on tehnyt, kun ei itse muista. Ja aina on joku, joka tietää paremmin, joku, joka on ekspertti jossain, niin siis ihan tapahtuu melkein kuukausittain, että löytää jotain tietoa jostain ja joku kertoo jotain. Ja, niin
Mufa elää edelleen. Tuolla mulla on nyt mun lapsissa on, tytär just sanoi, että hänellä on ystävätär, hyvä ystävätär, joka on puoliksi suomalainen, puoliksi israelilainen, joka asuu Ranskassa. Ja joka on aina kutsunut hänet, että tuu Ranskaan, tuu Ranskaan. Ja tytär just sanoi, että mieluummin mä kyllä menisin sinne Israeliin kuin Ranskaan. Että jossain siellä syvällä vielä jonkun näköinen connection on edelleen. Mutta Mufasta ja Israelista mä en sen enempää tiedä. Te tiedätte varmaan enemmän historian kirjoista ja kuka muistaa ja kuka oli paikalla. Oliko jollain jotain kysyttävää, kun mä en osaa tätä puhumista? Mulla ei ole mitään papereita. Siis mulla on puoliksi italialaiset lapset ja mun mieheni on italialainen ja meillä on... Italia on myös semmoinen kohtalomaa, että mun vanhemmat kävi ensimmäistä kertaa vuonna 1948 tai jotain yhdessä Italiassa ja sitten he oli ensimmäisellä postilla Italiassa 59-61 ja sitten taas 75 ja sitten mun tie vei sitten takaisin sinne. Niin että on nämä Italia ja Israel on jollain tavalla meidän perheen kohtalossa. Vaikka nyt ei olla oltu Israelissa pitkään aikaan, niin kyllä mä aina, siellä on aina, sinne jäi pieni osa sydäntä. Mufa oli ihana, joo, ja ihan hirveän harmittavaa, että mä synnyin niin myöhään ja asuin niin paljon ulkomailla, että mä en ehtinyt sillä tavalla tuttua. Mulle ne oli vaan isovanhempia, molemmat isoisät, kun kaikki aina kysyy, että millaista oli, niin ei isovanhempien kanssa puhuta politiikkaa ja historiaa, ainakaan semmoisena 15-vuotiaana vielä. Ja varsinkin kun näkee kuitenkin aika harvoin, kun me asuttiin ulkomailla, että nyt olisi kyllä kauhean kiva. Joku sanoi, että kenet sä jos sais kutsua kenet tahansa kuolleen ihmisen syömään, niin kenet kutsuisit? Ja mä olin niin kuin, että oi, sukulaisia. Ensimmäisen äidin, koska mä haluaisin äidin kanssa jutella, mutta kyllä sitten olisi kakkosena nämä isovanhemmat kaikki. Kiitos Tea Kekkonen, oli todella ilo kuulla ja ilo saada sinut ja Aurora, tyttäresi. Meidän täytyy elvyttää tämä Israel-suhde ja yhteys nyt sitten uuteen kukoistukseen näiden vuosien jälkeen. Menemme eteenpäin ohjelmassa ja nyt minulla on ilo ja kunnia pyytää tänne mikrofonin ääreen Suomi-Israel-yhdistysten liiton kunnia puheenjohtaja emeritus professori Reino Kurki-Suonio. Ja saamme kuulla katsauksen Suomi-Israel-yhdistyksen perustajiin ja sitten tullaan sitä kautta nykyaikaan. Ole hyvä, Reino. Sen verran sanon vielä, että tämä professori on erityisesti tuonut Suomeen informaatiotekniikkaa, tietokoneita, ohjelmistoja ja kaikkia niihin liittyviä opinto-ohjelmia yhtenä uran uurtajana, pioneerina Tampereen, oliko se silloin teknillinen yliopisto vai mikä se oli? Tampereen yliopistossa olin ennen teknillistä yliopistoa. No niin, ole hyvä ja laitetaanko saman tien se yksi kuva tästä. Niin. Your Excellency, Ambassador of Israel. Arvoisat kansanedustajat, hyvät Fagerholmin perilliset ja Israel-ystävät. Ajattelin, että tässä yhteydessä olisi paikallaan vähän kertoa tämän palkinnon takana olevasta Suomi-Israel-yhdistysten liitosta ja sen taustasta. Sääntöjensä mukaan liiton tarkoituksena on edistää Israelin valtion, kansan, kulttuurin, historian ja yhteiskunnan tuntemusta Suomessa sekä edistää näiden kansojen välistä yhteistoimintaa yhteiskunnan eri alueilla. Sen historia alkaa, niin kuin me olimme jo kuulimme, vuonna 1954 perustetusta Suomi-Israel-yhdistyksestä. Ja tässä on perustavan kokouksen pöytäkirja, jossa pykälässä 8 luetellaan hallituksen jäsenet. Pykälässä 7 on valittu ensiksi puheenjohtajaksi.
eduskunnan silloinen puhemies, sitten valtioneuvos Karl August Fagerholm. Muista hallituksen jäsenistä siellä Olavi Lindblom oli SAK:ssa vaikuttanut kansanedustaja. Lauri Hietanen, vuorineuvos SOK:sta, SOK-johtaja. Niilo Elo oli kauppaneuvos, yhtyneiden paperitehtaiden johtaja. Albin Lundström, myös kauppaneuvos, Keskon johtaja. Paavo Ravila oli Helsingin yliopiston rehtori. Ilmari Salomies oli arkkipiispa. Siellä on itämaisen kirjallisuuden professori Aapeli Saarisalo. Ja siellä on Max Jakobsonin setä, Santeri Jakobson, joka ajoi juutalaisten kansalaisoikeuksia jo ennen Suomen itsenäistymistä ja oli vallankumoukselliseksi epäiltynä Spalernajan vankilassakin jonkin aikaa. Sitten siellä on vielä Samuel Maslovat, varatuomari, joka oli Viipurin juutalaisen seurakunnan viimeinen puheenjohtaja. Ja Olof Enbom, joka varmaan oli kai, mainitaan tuossa toisena, kapteeni, toimitusjohtaja, toimi yrityksen sihteerinä. Siinä oli merkittävä joukko yhteiskunnallisia vaikuttajia, nimekästä kulttuuri- ja talouselämän johtoa sekä myös korkeatasoinen Suomen juutalaisten edustus. Tämän yhdistyksen toiminta painottui yhteiskunnallisiin ja kulttuuriyhteyksiin. Ja tämä toiminta laajeni sitten muualle Suomeen ja sen mukana tuli ajankohtaiseksi muuttaa organisaatiota siten, että perustettiin liitto, jossa sitten oli paikallisyhdistyksiä jäseninä. Ja tämän alkuperäisen yhdistyksen viimeinen ja samalla tämän liiton, uuden liiton ensimmäinen puheenjohtaja oli kulttuuriministerinäkin toiminut kirjailija ja lehtimies Arvo Salo. Ja nykyinen liitto jäsenyhdistyksineen jatkaa edelleen tämän alkuperäisen yhdistyksen perinteitä, pyrkien luomaan ja ylläpitämään maittemme välisiä yhteyksiä aloilla, jotka nyt ovat ajankohtaisia. No niin, paljon on ehtinyt tapahtua sitten tuon 50-luvun niin suhteissa Israeliin kuin juutalaisiin, joiden turvapaikaksi Israel 70 vuotta sitten perustettiin. Tuskinpa nämä perustamassa olevat nimekkäät Israel-ystävät saattoivat silloin aavistaa, miten antisemitismi tuli voimistumaan maailmanlaajuisesti, niin että Helsinginkin pieni juutalainen seurakunta on hiljattain joutunut pyytämään valtiovallan apua, jotta se voisi turvallisesti kokoontua synagogassaan. Tai mitäpä nämä miehet ajattelisivat, niin ne on pelkkiä miehiä näköjään. Silloin ei ollut tätä sukupuolten tasa-arvovaatimusta. Mitäpä he ajattelisivat siitä, miten EU on nyt vuosikausia rahoittanut Israel-vihaan kasvattavia oppikirjoja, ja miten Suomikin on muiden EU-maiden mukana antanut Unescossa tukensa uushistorialle, joka kiistää juutalaisten historiallisen yhteyden pyhään maahan. Israel-kritiikki hallitsee myös keskustelua juutalaisvaltion voimankäytöstä, kun se torjuu turvallisuusuhkiaan ja sen siviiliväestöön kohdistuvan terrorin tuomitsemista vältellään. Ja niin kuin totesin, korkein kansainvälinen kulttuurijärjestö myötäilee kaikkien epätodeksi tietämää antisemiittistä historiankirjoitusta, jonka motiivina on Israelin olemassaolo-oikeuden kieltäminen.
Voimistunutta Israel-vastaisuutta ja boikotointia ei enää voikaan erottaa antisemitismistä, joka selvästi on sen vahvin käyttövoima. Paradoksaaliseksi tämän Israel-vastaisuuden tekee se, mitä kaikkea tämä ympäristössään ainutlaatuinen, kaikille kansalaisilleen uskonnosta, etnisestä taustasta ja sukupuolesta riippumatta yhtäläiset oikeudet antava maa on jo ehtinyt maailmalle antaa. Se ei ole vain elvyttänyt aiemmin lohduttoman karuksi unohdettua maataan ennennäkemättömään kukoistukseen, vaan se on kasvanut tieteen, tekniikan ja innovaatioiden todelliseksi suurmaaksi. Sen saavutukset ovat koituneet merkittävästi koko ihmiskunnan hyväksi alueilla, joissa maailma niitä kipeästi tarvitsee. Esimerkiksi tieto, terveydenhoito, aavikkoviljely, vesi- ja ympäristötekniikassa. Israel-asenteistamme riippumatta olemme nykyisen kaikki, esimerkiksi omalla alallani tietotekniikassa, näiden saavutusten käyttäjiä, etten sanoisi niistä riippuvaisia. Toisaalta Israel on myös maa, joka on aina ensimmäisten joukossa antamassa apuaan esimerkiksi luonnonkatastrofien uhreille. Kaikissa viimeaikaisissa katastrofeissa on israelilaiset avustajat olleet lähes ensimmäisinä paikalla. Missä päin maailmaa tahansa näitä on tapahtunut. Ja kun sisällissodan jalkoihin jääneet syyrialaiset naapurit ovat voittaneet ennakkoluulonsa ja hakeneet lääkintäapua vihollismaana pitämänsä Israelin puolelta, niin sitä on heille myös auliisti annettu. Pelkiksi sanoiksi ei ole jäänyt Israelin itsenäisyysjulistuksen lause: ojennamme rauhan ja hyvän naapuruuden käden kaikille ympäröiville valtioille ja niiden kansoille. Pientä toivon kipinää nykytilanteeseen antaakin se kulissien takaa tihkuva tieto, että tähän käteen voitaisiin nyt 70 vuoden kuluttua joillain tahoilla, kaikesta huolimatta, vähitellen, ehkä varovasti tarttua. No niin, mutta tälle Israelille ovat niin monet kääntäneet selkänsä. Siksi on hyvin ajankohtaista tuoda nyt jaettavalla palkinnollakin esille, että meillä edelleen on yhteiskunnallisia vaikuttajia, joiden toiminnassa näkyvät myös ne Israeliin liittyvät tosiasiat, jotka yksipuolinen Israel-kritiikki sivuuttaa. Vaikuttajia, jotka ymmärtävät nyky-Israelin merkityksen ihmiskunnalle ja sen tulevaisuudelle. Kiitos. Kiitoksia kunniapuheenjohtajamme Reino Kurkisuonio. Täällä näköjään tietotekniikka liikkuu ajatuksen voimalla, ja tässä me näemme, mikä voima poliittisessa ympäristössä on. Peter Östman on hieno mies. Tänä päivänä me saamme aivan hetken kuluttua, jos maltat odottaa, luovuttaa tämän palkinnon ja tunnustuksen. Ja tässä meidän prosessissa, jolla me Suomi-Israel-yhdistysten liiton puolelta olemme tätä valintaa tehneet, meillä on ollut palkintolautakunta, jossa on ollut siis kunniapuheenjohtajamme Reino Kurkisuonio, jonka äsken näitte, jota kuulimme, ja sen lisäksi meidän kaksi muuta kunniajäsentä, Turun Suomi-Israel-yhdistyksen puheenjohtaja Olli Palo ja myös Turun Suomi-Israel-yhdistyksen yksi perustajista ja liiton kunniajäsen Mikka Tsevi. Ja näiden herrojen kanssa olemme arvioineet sitten henkilöitä, jotka olisivat oikeita
tai henkilöä, joka olisi oikea saamaan tämän palkinnon. Ja itse asiassa, kun sitten tähän päädyimme, mikä tässä nyt jo vilahti esiin, niin on ehkä syytä hieman valottaa, että minkälaisilla tekemisillä, minkälaisella historialla kunnianarvoisa K.A. Fagerholm-palkinto ja erityisesti sen ensimmäinen palkinto sitten Peter Östmanille annetaan. Kaikki emme ehkä tunne Peter Östmanin taustoja. Tässä on suoraa otetta hänen kotisivuiltaan. Hän on tuolta Pohjanmaalta. Puhuu ruotsia, mutta muuten ihan hyvä kaveri. Ja hän on turvallisuusalan miehiä. Itsekin opin paljon uutta, kun olen salaa tutustunut, Peter, sinun. Ja politiikassa olet nyt ollut mukana vuodesta 1996 kunnallispolitiikassa ja nyt sitten kohta 8 vuotta kansanedustajana. Saimme urkittua asioita, jotka olivat edellytyksenä tietysti tämän palkinnon antamiselle, ja paitsi että näitä jäsenyyksiä erilaisissa kotimaisissa ja ulkomaisissa pro-Israel-ryhmissä ja järjestöissä on, niin on hyvin mittava ulottuvuus lukea kaikki ne tapahtumat ja konferenssit, joissa Peter olet eri puolilla maailmaa ollut Israelin tai juutalaisten asialla. Ja viimeksi tulit sieltä nyt perjantaina parlamenttien välisen unionin ja Knessetin järjestämässä tapahtumassa siellä. Eikä tuo kotimaisten tapahtumien listakaan ole lyhyt sikäli, että lähes jokainen rivi näistä sisältää paljon tapahtumia. Mutta jos ajatellaan sitten ehkä sitä Israelin kannalta ja myös juutalaisten kannalta keskeistä työtä, jota teet täällä eduskunnassa, niin tämä luettelo kirjallisista ja suullisista kysymyksistä näiden kahden eduskuntakautesi aikana ovat hyvin vakuuttavaa luettavaa. Kirjallinen kysymys YK:n päätöslauselmasta Gaasan väkivaltaisuuksista. Kysymys Israelin ja palestiinalaisten välistä konflikteja koskevien Suomen hallituksen kannanottojen tasapuolisuudesta. Kysymys Suomen tukemasta palestiinalaisten opetussuunnitelmasta. Kysymys juutalais- ja muukalaisvastaisuuden lietsomisesta Suomessa. Kysymys kehitysyhteistyövarojen käyttämisestä palestiinalaishallinnon tukemiseen. Kysymys Suomen menettelytavoista Unescon hallintoneuvostossa. Kysymys Suomen äänestyskäyttäytymisestä Unescon elimissä koskien Jerusalemin temppelivuoren ja länsimuurin tunnustamista 3 uskonnon pyhänä paikkana. Kysymys Euroopan komission tulkintaohjeesta Israelin vuoden 1967 jälkeen miehittämillä alueilla tuotettujen tuotteiden alkuperän merkitsemisestä. Kysymys ulkoasiainministeriön viestintä- ja globaalikasvatustuella rahoitetusta Israelin vastaisesta kampanjasta. Kysymys Suomen ja Israelin välisestä kaupallisesta yhteistyöstä. Kysymys holokaustin kiistämisen kieltämisestä lainsäädännöllä. Kysymys aseiden salakuljettamisesta Lähi-idässä. Kysymys Suomen kannasta Hamas-johtajien lausuntoihin ulkoasiain neuvostossa joulukuussa 2012. Kysymys avustusrahojen kohdentamisesta palestiinalaishallinnosta. Kysymys Israelin pääkaupungista ja kysymys Lähi-idän rauhanprosessin edistämisestä. Hyvät ystävät, nämä tässä esitetyt kysymykset eivät ole kysymyksiä kysymysten joukossa, vaan meidän on syytä ymmärtää, että Peter Östman on yksi harvoista ja osin ainut näitä asioita Suomen eduskunnassa
suomalaisessa mediassa, suomalaisessa yhteiskunnassa esiin nostava henkilö. Näitä asioita on laajalti siteerattu eri medioissa ja itse asiassa, jos ehkä arvostellen katselitte tuota meidän eturiviä, kun me tuossa heti alkuunsa räpläsimme kännyköitä, nimittäin löysimme sieltä Demokraatti-lehden etusivulla olevan uutisen tästä tilaisuudesta ja tästä palkinnosta, joka julkistettiin tasan kello 16 mediassa. Ja se on hieno asia, että Demokraatti SDP:n pääänen kannattajana nostaa esiin sen historian, sen kunniakkaan historian siltä osin, kuin olemme sitä tänään K.A. Fagerholmin elämästä juhlimassa. Kansanedustaja Peter Östman. Tässä on nyt tällainen taulu, jossa lukee, että Peter Östman saa täten K.A. Fagerholm-palkinnon numero 1. Tunnustuksena pitkäaikaisesta ja ansiokkaasta toiminnastaan Suomen ja Israelin välisten suhteiden edistämisessä. K.A. Fagerholm-palkinto annetaan yhteiskunnallisesti vaikutusvaltaiselle henkilölle, joka on toiminnassaan osoittanut erityistä Israel-ystävyyttä ja vaikuttanut myönteisesti Suomen ja Israelin välisiin suhteisiin. Palkinto perustettiin ja annetaan ensimmäisen kerran Israelin itsenäisyyden 70. juhlavuoden kunniaksi vuonna 2018 Helsingissä eduskunnassa 28. marraskuuta 2018 Suomi-Israel-yhdistysten liitto ry Risto Huvila puheenjohtaja Kimmo Janas sihteeri. Otatko vastaan tämän palkinnon? Otan vastaan, koska ymmärrätte, kun sukunimi on Östman, mä oon tottunut olemaan jonossa aina viimeisenä. Ja jotta kun me tiedetään, että sulla on niin kuin kaksi kotipaikkaa tai toimistoa, vähintäänkin kaksi, niin me ajateltiin, että on tämmöinen isompi, joka saa laittaa paraatipaikalle ja sitten tuon niin kuin muistuttamaan sitten sinne, missä se on, ehkä teidän keittiön tai... Erinomaisesti ajateltu. Ja kiitos. Tässä ojennamme sitten sinivalkoisen. No niin, ja otetaan nyt vielä. Onko kaikki viralliset kuvat otettu ja näin pois? Your Excellency, the Ambassador of Israel, Dov Seger Steinberg, Suomi-Israel-yhdistysten liiton kunnianpuheenjohtaja Reino Kurki-Suonio ja puheenjohtaja Risto Huvila, Fagerholmin ja Kekkosen perilliset ja hyvät juhlavieraat, naiset ja herrat. On suuri kunnia saada vastaanottaa historian ensimmäinen K.A. Fagerholm-palkinto. Haluan kiittää tästä kunniaosoituksesta Suomi-Israel-yhdistysten liittoa ja puheenjohtaja Risto Huvilaa. Pyrin parhaani mukaan jatkossakin toimimaan Israelin hyväksi sekä edesauttamaan Suomen ja Israelin kahden välisiä suhteita. Vaikutti muuten siltä, kun katsoin sitä PowerPoint-presentaatiota, että olette olleet yhteydessä suojelupoliisiin, koska tiedätte hyvin tarkkaan, mitä olen tehnyt ja miten olen toiminut eri tilanteissa. Mutta tähän alkuun haluaisin palata ajassa hieman taaksepäin. Kesällä 1962 ruotsinkielinen työväenyhdistys järjesti kesäjuhlansa kotikunnassani Luodossa. Luoto, joka on muuten maailman onnellisin kunta, ellette tienneet. Sikäli kun Suomihan valittiin tai rankattiin nyt keväällä maailman onnellisimmaksi maaksi ja sitten kaikista Suomen kunnista, niin Luoto pääsi paalupaikalle. Tuolloin vuonna 1962
Isäni oli aktiivinen kunnallispoliitikko ja hänet oli valittu kunnanvaltuustoon sosiaalidemokraattien listalta. Siitä on jo muutama vuosi, kun 96-vuotias isäni nukkui pois. Olisin mielelläni jakanut tämän ilon hänen kanssaan. Olisin myös halunnut kysyä häneltä, että olinko minä myös mahdollisesti mukana kesällä 62, kun K.A. Fagerholm vieraili kylällä. Siinä tapauksessa ehkä lastenvaunuissa, koska olin vain 6 kuukauden ikäinen. Hyvät kuulijat, varhaislapsuudessani seurasin politiikkaa uutisten avulla. Kun olin 7-vuotias, osasin luetella hallituksen ministerien nimet. K.A. Fagerholm ei ollut kuitenkaan siihen aikaan ministeri, vaan hän oli juuri lopettanut uransa eduskunnan puhemiehenä. Olen lapsesta pitäen ihaillut, miten Israel on selviytynyt eloonjäämistaistelustaan pitäen kiinni siitä vakaumuksesta, että demokratia toimii perustana hyvän yhteiskunnan luomiselle. Tämän yhdistelmän käytäntöön laittamisessa Israel on ollut mestari, oikeastaan maailman mestari. Samalla kun Israel on käynyt taistelua omasta olemassaolostaan, se on kyennyt tekemään merkittäviä panostuksia turvallisuuden ja puolustuksen alalla sekä edistänyt yhteiskunnallista kehitystä talouden ja demokratian saralla, toimien näin esimerkkinä koko maailmalle. Hyvät kuulijat, tänään 70 vuotta Israelin itsenäistymisen jälkeen Israel on edelleen maailman katseiden keskipisteessä. Vihamielisyys ja kritiikki Israelia kohtaan on lisääntynyt Euroopassa viime vuosikymmeninä ja valitettavasti myös Pohjoismaissa. Eduskunnan Israel-ystävyysryhmän puheenjohtajana näen tärkeänä, että maidemme välisiä yhteyksiä edistetään. Nähdäkseni meidän on tehtävä töitä kahdella rintamalla. Ensimmäiseksi meidän on annettava oikeanlainen kuva Israelista. Suomalaisessa keskustelussa saamme harvoin täyden ja tasapuolisen kuvan Israelista kansakuntana. Kuva Israelista muodostetaan usein pelkästään omista käsityksistä sekä Israel-Palestiina-konfliktin näkökulmasta käsin. Meillä on ollut pitkä yksipuolisuuden ajanjakso, jossa esitetty näkökulma on ollut lähes poikkeuksetta palestiinalainen. Emme ole esimerkiksi nähneet Israelin haavoittuvuutta, emmekä Israelia kohtaan kohdistuvaa uhkaa suuremmassa kuvassa. On siis meidän tehtävämme välittää oikeanlainen ja kattava kuva siitä, minkälainen maa Israel on ja mitä se oikeasti edustaa. Toinen ajankohtainen kysymys on YK-järjestölle UNVRAlle suunnattu avustustuki palestiinalaisten pakolaisten parissa. Nähdäkseni meidän on keskusteltava järjestön toiminnasta laajemmin, sillä se toimintaa, se on toimintaa, jossa on suuria puutteita. Vuosien mittaan tietoomme on ollut yhä useampi puhtaasti väärinkäyttöpaljastuksia, kun kyse on esimerkiksi työntekijöistä, joilla on taustalla antisemitismisiä yhteyksiä. Tämä koskee myös palestiinalaisten koulujen opetusmateriaalia, jonka avulla välitetään Israel-vihaa ja antisemitismiä. Hyvät kuulijat, tämä on surullinen ympyrä, joka lisää entisestään väkivaltaisuuksia ja epäluottamusta osapuolten välillä ja johtaen pitkällä aikavälillä konfliktien riskiin. Mitä tulee palestiinalaisille viranomaisille ja järjestöille annettavan avustukseen, sen osalta on oltava huomattavasti selkeämpiä
ja kirjattava korkeimmat vaatimukset ihmisoikeuksien noudattamisesta ja kunnioittamisesta. Se, minkälainen tilanne on palestiinalaisalueilla demokratian ja ihmisoikeuksien kunnioittamisen näkökulmasta, ei ole millään lailla hyväksyttävää. Tänä päivänä palestiinalaisten virkamiesten johdossa on laajalle levinnyt korruptio, eikä asiantilan parantamiseksi ole tehty tarpeeksi. Korruption vastaisten toimenpiteiden ja ihmisoikeuksien kunnioittaminen on oltava aivan keskiössä, kun tarkastellaan länsimaiden antamaa apua palestiinalaisalueille. Ja avun pitäisi ennen kaikkea tavoittaa ihmiset, ei palestiinalaisjohtoa. Hyvät kuulijat, Israel esitetään usein Israel-Palestiina-konfliktin vahvana osapuolena, kun samanaikaisesti sen lähialueilla on kymmenittäin arabimaita, joilla on selkeä geopoliittinen päämäärä. Nähdäkseni tämä on yksi suurimmista ongelmista, jotka liittyvät Israelista piirrettyyn kuvaan. Israelia ympyröi suuri joukko valtioita, joissa asuu lähes 500 000 asukasta. Valtioita, jotka ovat enemmän tai vähemmän autoritäärisiä diktatuureja ja jotka yhdessä terroristijärjestöjen kanssa on yhteinen intressi hävittää Israelia. Israelin geopoliittisista tilanteista puhuttaessa ei ole kyse pelkästään konfliktista palestiinalaisalueiden ja palestiinalaishallinnon kanssa, mutta myös siitä, että merkittävä joukko maita, eikä vähäisimpänä terroristijärjestöt, uhkaavat Israelin olemassaoloa. Meidän on tarkasteltava Israelin yleistä turvallisuustilannetta muustakin kuin Israel-Palestiina-näkökulmasta. Tästä Iran on traaginen esimerkki maasta, jossa lähes kaikki kehitys on mennyt väärään suuntaan, niin ihmisoikeuksien kunnioittamisen osalta kuin myös poliittisesti suhteessa ulkomaailmaan. Iranhan ei ole vielä tänäkään päivänä, 70 vuotta Israelin valtion perustamisen jälkeen, tunnustanut Israelin valtiota. Ja Iran työskentelee edelleen ja aktiivisesti Israelin hävittämiseksi. Joten kansainvälisen yhteisön tulisi puuttua ja painostaa Iranin hallintoa tässä asiassa. Hyvät kuulijat, antisemitismi on uudelleen voimistunut länsimaissa. Antisemitismi ilmenee usein yksipuolisena ja todisteisiin perustumattomina väitteinä juutalaisen kansan kotimaasta tai Israelin valtion politiikasta. Viime vuosina olemme todistaneet monien eurooppalaisten suurkaupunkien juutalaisvastaisia mielenosoituksia. Myös Suomen juutalaisyhteisö on joutunut viimeisen vuosien aikana panostamaan merkittävästi juutalaisten kohteiden, synagogien ja koulujen turvallisuuteen lisääntyneiden turvallisuusuhkien takia. Hyvät kuulijat, Israel tarvitsee ystäviä, jotka tiukankin paikan tullen kulkevat yhtä matkaa Israelin kanssa. Toivon, että Suomi voisi olla tämänkaltainen ulkopolitiikan toimija. Tarve ja ajankohtaisuus ystävystyölle on tänä päivänä vähintäänkin yhtä suuri kuin 70 vuotta sitten. On vanha sanonta, jos ei tunne menneisyyttä, ei myöskään ymmärrä nykyisyyttä, eikä kykene arvioimaan tulevaisuutta. Tämä vanha totuus on enemmän ajankohtainen kuin pitkään aikaan. Hyvät kuulijat, jälleen kerran lämmin kiitos tästä palkinnosta. Olen ylpeä voidessani jatkaa K.A. Fagerholmin Israel-työtä eteenpäin. Fagerholm on merkittävällä työllään
myötävaikuttanut Suomen valtion myötämieliseen suhtautumiseen juutalaisen kansaan sekä Israelin valtioon niin Suomessa kuin maailmalla. Saimme puheenjohtaja Huvilan puheenvuorossa kuulla koskettavan kertomuksen, miten K.A. Fagerholm vielä kuolinvuoteillaan halusi pitää Israelin ja juutalaisten lippu korkealla. Hänen perintönsä elää ja eläköön vahvana keskuudessamme. Kiitos. Shalom. Kiitos, Petter Östman. Kiitoksia, arvoisa suurlähettiläs. Kiitokset Tea Kekkonen Aurora-tyttärensä kanssa, liiton kunniapuheenjohtaja Reino Kurkisuonio ja meidän palkintolautakunnan muut jäsenet Olli Palo ja Miikka Tsevi ja kaikki te, jotka tulitte juhlistamaan tätä hetkeä. Nyt koittaa se tärkein osa tästä juhlasta ja saamme kahvia ja täytekakkua.